niin, nyt pelataan Portas 3, koska Portas 4 julkaistaan tuossa perjantaina ja kun vetaan tätä video tiistaina, niin tiin vähän tätä peliä. Se kiinnostaa tuo Portas 4. Se kiinnostaa tuo Portas 4, niin kattaa sillä tykkäystä tai kommentoi, että pelataan Portas 4 sitten kun se julkaistaan tai sitten kun se saa koneen asennettua tai silleen sen. Joo. Joo. Eihän tässä mitään ihme pitää PPPissä oo. Tehtävät eivät tekemään kaikki tehtävät tehnyt tässä näin, niin toivottavasti yhtään näyttää mitä tämä peli on, mutta tää on tämmönen räistöpeli, jos kukaan ei tiedä ja se pystyy vaihtamaan asuakin tälle hahmolle ja vaikka mitä päitä tämmösiä, joo. Siellä on tämmönen, mikä onkaan tonne vähän mölli. Se on sama huone tässä ja tämmöstä. Saa nähdä minkälainen Portas 4 sitten on, että tästä olisi oma lemmikki on tässä, mikä seuraa koko ajan. Joo, ei siinä. Kaikki tää. Ootako Portas 4 se tulee siis seuraava kerralla.